Ryhmämme tehtävänä oli selvittää, miten pettujauhoja valmistetaan ja miten pettuleipää leivotaan. Ryhmämme kuuluu Veikka, Markus, Tatu, Miika ja Kerttu. Männyt kaadetaan yleensä keväisin, kun kasvukausi on juuri alkanut ja männyn nila ja jälsi kerroksissa kulkee paljon ravinteita. Videossa näytetään ja kerrotaan, miten pettujauhoja valmistetaan. Apuna pettujauhojen valmistamisessa meillä oli Luuston museoisäntä Eero Knaapi. Tänne päin mä näytän tämmöisen mallin. Mä painan tähän kuoreen tämmöisen ikään kuin viillon. Tää on vähän niin kuin kalaa periaatteessa ottaisi nahka pois. Ja sitten mä vedän tommosen poikkiviillon. Nyt mä vaihdan työkalua, eli mä otan täältä tämmösen ihan ruokaveitteen. Nää on teille varmaan tuttuja kaikki. Täälläkin oli hieman sulkava leipä. Ja tää on semmonen hankala vaihe nyt, kun tästä otetaan tämä liina irti. Eli keväällä tää lähtee hirveän helposti, mutta nyt tää on vähän hankalaa. Ja raaputetaan täältä, mä vedän samalla ja rapsutan tuolta puun kuorta vasta. Jos mä työnnän tuolta suoraan, niin se menee läpi. Eli tää on pehmeätä tää kuori. Tästä on siis se varsinainen kuoriaine, sitten tässä on nila ja jälsi, joka pyritään erottamaan tuolta. Pettuliinoja irrotetaan siten, että ensin puukolla vedetään poikkiviiva, sitten vaakaviiva. Sitten ruokaveitsellä irrotetaan varovasti nila- ja jälsikerros. Kun pettuliinat on irrotettu puupölkystä, alkaa silpiminen. Siinä pitää irrottaa kuori ja vihreä osa puukolla. Se oli hauskaa, mutta sotkuista. Niin me laitetaan nämä nyt uuniin ja sitten mitä siellä tapahtuu, niin nämä paahtuu. Eli nämä kuivuu ja niistä lähtee niitä happoaineita pois ja niistä lähtee pihkaa pois. Ja näihin tulee siellä pieniä kuplia, pihkakuplia. Ja tosiaan niitä on myöskin keitetty. Nyt näkee niin Ja edes lappalaiset saattoi pitää näitä 3-4 päivää maan alla, sillä että niillä oli tuli päällä. Pettuliinat kuivatettiin uunissa. Kun pettuliinat ovat kuivaneet, ne murskataan. Kuivatetut pettuliinat murskataan mahdollisimman pieniksi paloiksi. Murskatut pettuliinat jauhetaan kivimyllyllä hienoksi jauhoksi. Alempi kivi on karhea ja ylempi kivi on sileä. Pettujauho siivilöidään vielä siivilällä, sen jälkeen on valmis jauho. Saamme todella vähän jauhoja, vaikka työ oli suuri.